Syksyllä 2014 kansalaisaloite tasa-arvoisesta avioliittolaista polki paikallaan. Aika epävarmojen kansanedustajien äänten voittamiseksi oli käymässä vähiin. Argumentit, joita aloitetta vastustaville kansanedustajille esitettiin, eivät toimineet. Yhteiskunnallista keskustelua oli siis laajennettava. Tasa-arvoista avioliittolakia puolustamaan tarvittiin uudenlainen näkökulma ja uusia liittolaisia. Suomessa toimivien yritysten ääni puuttui keskustelusta täysin. Näimme, että liike-elämän tuki monipuolistaisi keskustelua ja voisi vaikuttaa epävarmoihin kansanedustajiin. Vaikka muissa länsimaissa yritykset saattavat lähteä oma-aloitteisesti tukemaan seksuaalivähemmistöjen oikeuksia, vaati suomalainen konteksti koordinoitua ja kannanottoon rohkaisevaa alustaa. Todettiin, että yrityksille pitäisi tarjota mahdollisuus sanoa "me tahdomme" niin yksinkertaisella ja helpolla tapaa kuin mahdollista. Lokakuun lopussa Tahdon 2013 kansanliike ja Milton järjestivät kiinnostuneille yrityksille aiheesta työpajan ja käynnistivät samalla "Me tahdomme"-kampanjan. Tilaisuutta seuraavan 2 viikon ajan kerättiin hieman yli 40 yrityksen ja yhdistyksen ensimmäinen tukijoukko sekä sovittiin median kanssa kampanjan uutisoinnista. Kampanjan kotipesäksi perustettiin metahdomme.fi, johon tukijoiden logot ja tervehdykset ladattiin. Uutinen kampanjasivustosta julkaistiin perjantai-aamuna 14. marraskuuta. Iltaan mennessä yli 200 yritystä ja yhteisö oli ilmoittautunut mukaan. Tahdon 2013 ja Me tahdomme nousivat päivän aikana sosiaalisen median puhutuimmiksi hashtageiksi Suomessa, ja avioliittolakiin liittyvissä Google Hauissakin on huomattavissa huima piikki kampanjan lanseerauksista lähtien. Osallistuminen ja yritysten välinen haastaminen tehtiin mahdollisimman helpoksi. Yksinkertaiset "Me haastamme" kuvat ja ohjeet kampanjan levittämiseksi alkoivatkin nopeasti elää omaa elämäänsä Twitterissä ja Instagramissa. Yritysten ja yhteisöjen kannanotot tasa-arvoisen avioliittolain puolesta saivat ihmiset ikionnellisiksi, ja Me tahdomme -kampanja mahdollisti elintärkeiden kannanottojen muodostumisen. Kampanjaan osallistui lopulta monipuolinen kattaus suomalaisen yhteiskunnan toimijoita puhelinoperaattoreista urheilumaailmaan, akatemiaan, järjestöihin ja erilaisiin yrityksiin. Kampanjan 2 viikon keston aikana yritysten ja yhteisöjen määrä kasvoi 40 yli 900. Me tahdomme -kampanja on täysin ainutkertainen maailmanlaajuisesti. Uusi keskustelun avaus heijastui myös kaikkein tärkeimmän kohderyhmän eli päättäjien viesteissä. Pääministeri Alexander Stubb vetosi erityisesti kokoomuslaisiin kansanedustajiin avoimessa kirjeessään, jossa hän huomioi yritysten osallistumisen tasa-arvoisen avioliittolain puolesta kampanjointiin. Yli 900 suomalaista yritystä ja yhteisöä ilmoittautui mukaan kampanjaan. Kampanjan tavoittavuus nousi lopulta yli 3,5 miljoonaan ihmiseen, pysyen yhtenä Suomen käytetyimmistä hashtageista aina äänestykseen asti. Mediahuomio oli mittavaa. Jo yksin Helsingin Sanomat uutisoi kampanjasta 3 kertaa. Ja kaikkein tärkeimpänä, tasa-arvoinen avioliittolaki hyväksyttiin eduskunnassa äänin 105-92, ja siitä tuli Suomen ensimmäinen kansalaisaloitteesta säädetty laki. Kiitos, Tahdon 2013.